Me lähdettiin Pulkkamäkeen. Täällä on ihanan paljon lunta, niin kuin varmaan näkyy tuosta taustalta. Ja Islakin on ihan fiilareissa ja mennään laskemaan mäkeen. Tuo oli semmonen jyrkkä mäki, mutta me tultiin Islan kautta tämmöiseen vähän lällympää. Tää on ihan tyhjä toistaiseksi vielä, joten kerätään laskee. Ainakin muutaman kerran ihan tässä rauhassa. Katsotaan, täällä on hirveästi ihmisiä tuolla toisella puolella. Okei, mennään! Oliko kiva laskea mäkeä? Tulee. Se uudestaan? Tulee. Ai mitä? Ai pitäisikö isinkin mennä makaa? No ei isi voi mennä makaa. Isillä ei ole sellaisia vaatteita, että kestäis mäkeä. Ai, meidän mähdettiin kierimään tähän. Onko isillä ihana möyriä siellä? Minne sä meet? Täytyy mennä Pulkan kyytiin. Haluatko istua Pulkan kyytiin? Iskikö väsy? Onko nälkä? Ja nälkä? Mennään lähdetään kotiin syömään. Mennään kotiin syömään. Ei kun kotiin syömään, toinen suuntaan. Tule! Isla liskää kova nälkä siinä kotimatkalla, joten me sitten vaan kiiruhdettiin äkkiä tänne kotiin ja ruvettiin syömään. Ja nyt Isla on nukkumassa. Et kello on vähän välillä yksi, joten tämä meni pikkasen venähtetään meidän rytmi, mutta ei se mitään. Pääasia, että nukkuu päivä nyt jossain vaiheessa. Me laskettiin se mäki kokonaisuudessaan 2 kertaa. Ja joten tuntui jotenkin vähän silleen hullulta mennä, kun me mentiin vähän tuonne pidemmälle, kun siellä oli semmoinen isompi mäki. Mitä tässä lähellä on, niin tuntui silleen vähän niin kuin hullulta ehkä kävellä sinne asti ja nähdä se kaikki vaiva sen takia, että me saadaan laskea se 2 kertaa. Mutta sitten Tommi sanoi aika kivasti tuossa kotimatkalla, että ei se määränpää, vaan se matka. Että se oli kumminkin aika kivaa Islasta ja se oli Islalle varmasti joka tapauksessa mukava seikkailu. Loppujen lopuksi se homma meni sitten siihen, että Isla vaan kieri siellä lumihangessa ja tarpoi siellä ympäriinsä, mutta pääasia, että sillä oli hauskaa. Kun Isla nukkuu, niin mä maalaan pari juttua sen huoneeseen. Varmaan, että laitaks mä tuota tekstilappua Islan seinälle, mutta varmaan ainakin tän alle mä laitan. Tästä tuli ihan kiva. Onko se isänpäivälahja? Onko Isla tehnyt se isille? Isla on hieman malttamaton ja haluaisi avata tuon lahjan isin puolesta. Tosiaan Isla on tehnyt huomenna isänpäivä ja Isla on tehnyt tällaisen lahjan tarhassa isille. Käpy on nukkumassa varmaan.
Ihan jees. Tämmöstä jämäsafkaa. Onko hyvää? Avokaado. Tykkäätkö sä avokaadosta? Tykkäätkö sä makaronista? Kukka. Joo. Kaakosta. Eli se on hyvää, eikö se ole? Hyvää. Kaado. Siinä on avokaado. No. Kokai. Äitiä väsyttää. Äitiä väsyttää. Syöpä sitä nätisti, niin mennään leikkimään. Siinä on mun palat. Siinä on toinen palapeli, mutta ne palat pitäisi ottaa sieltä. Pau. Käykö teillekin sillä, että vaikka te olette kuinka väsyneitä, niin te silti touhuutte, teette kauheasti kaikkea, että ilta tulisi nopeammin. Vaikka haluaisi makaa vaan sohvalla, mutta koska se ei mahdollista, niin sit rupee tekee hirveästi kaikkea, että aika menisi nopeammin. Mulla on nyt just semmonen fiilis. Ja ajattelin, että rupesin vaihtaa islahuoneen järjestystä. Aatelkaa. Mulla on myös vähän tylsää, joten siitä sit vähän puuhaa lopuillaksi. Oliko Isla majassa? Mä laitaisin tommosen urheiluäpsi itselleni, koska mä en oo moneen kuukauteen treenannu. Siis varmaan oikeesti puoleen vuoteen. Mä ajattelin kokeilla nyt sit treenaa himassa. Mä laitaisin tollasen appsin, missä on erilaisia haasteita. Niinku 30 päivän haasteita. Koko vartalolle ja sitten niinku ylä- ja alakropalle ja käsille ja jaloille. Vähän testaan sit sitä. Siinä pitäisi olla semmonen aika semmonen kevyt nousu, että ne on tosi helppoja ne ekojen päiviä. Mä otin vielä kaikille sen helpoimman. Että mä aloitan niinku todellakin pohjalta, ja koska mun kunto on aika huono tällä hetkellä, niin mun pitää olla varovainen, että mä en lähde huhkiin liikaa senkaan. Tosiaan yritän nyt joka ilta, tai ainakin joka toinen ilta, tehdä vähän jotain. Että mä jaksaisin pikkasen paremmin tän talven ja pimeän ajan. Mä aloitin eilen, joten katsotaan miten tää edistyy. Mutta mulla on nyt tarkoituksena mennä seuraavaksi tekee tosta koko vartalotreenistä se päivä kakkonen. Ja se vaikutti aika iisiltä, joten no hätä. Sen jälkeen mä luen kirjaa ja todennäköisesti juon teetä ja rentoudun ja lepäilen vihdoinkin siellä sohvan nurkassa, minne mä oon haikaillut koko päivän. Menen nukkumaan ajoissa. Niin varmaan. No joo. Mutta kiitos kun katsoit videon ja me nähdään seuraavassa videossa. Pus pus, moi moi!